21, kun me pelataan Heideitä ja mulla on taustakuva muuttunut. Joo. Mä oon siis 26 levelillä. Se on tämmönen, kun haluaa vähän tämmönen. Katsokaa, mä oon 26 levelillä ja mulla on auennut tääkin. Joo, mä oon aina siis ostanut sen, mut sit tääkin mulla on auennut, mutta kun ton verran rahaa, mut siitä mä ostin ton eilen tulossa. Hei. Aika vaikeet pelata näin. Mä myyn vähän porkkanoita. Vähän vaan. Mä myyn vaikka 5 porkkanaa. 36 €. Kaverin farmille. No okei, mulla on vähän enemmän kavereita, mut silti. Tai jos täältä löytyisi jotain kivaa. Saatiin tommoset entortet, tai itse asiassa voin ostaa tän. Mä oon auttanut sitä. Tein minä. Joo, hän on siis 24 levelillä. Siis mä oon tämmöset naapuros, niinku taivaan vuohet. Tää on oikeesti hyvä naapurusta. Vaadittu tosi 25, mä oon 26. Mitä mä voisin nyt tehdä täällä oikeesti? Mulla ei oo täällä tekemistä. Joo, sori. Niin, tää oli hyvä tämmönen, että pelataan Heideitä, koska mulla ei oo täällä enää mitään